18 EU-jäsenvaltiota käyttää tänään yhteisvaluutta euroa. EUn talouspolitiikan ongelmana on se, että vaikka valuutta on yhteinen, niin päätökset tehdään erikseen. Yksinkertaistettuna tätä voidaan verrata tilanteeseen, jossa pariskunnalla on yhteinen ruokatili. Jos toinen tarjoaa baarissa kierroksen kavereilleen ja toinen ostaa itselleen uudet kengät ilman, että hankinnoista sovitaan yhdessä, ruokatilin varat loppuvat ennen aikojaan. Euroopan laajuisen pankkikriisin taustalla on ollut riskinoton seurausten olemattomuus. Jos eurooppalainen pankki teki hyvän sijoituksen, se kääri hyvät voitot. Jos taas riskinotto epäonnistui, suurin osa tappioista maksatettiin veronmaksajien rahoilla. Pankkiunionin tavoitteena on, että pankit jatkossa kantavat suuremman vastuun ottamistaan riskeistä. Pankkiunionin tavoitteena on myös luoda yhteiset pelisäännöt jäsenmaiden pankeille ja veloille. Ja toisaalta antaa Euroopan keskuspankille paremmat työkalut valvoa sen alueella toimivien pankkien toimintaa. Ajatuksena on, että jatkossa vältytään turhilta riskinotoilta ja sitä kautta veronmaksajien rahojen tuhlaukselta. Olen Niklas Manfolk, mun lompakkoni on oikealla, sydämeni on vasemmalla ja olen ehdolla Euroopan parlamenttiin.